kun olet saanut kurssipohjan Moodleen se on aivan tyhjä ainoastaan uutiset näkyy aina jokaisessa kurssipohjassa tämä uusi uutiset on sellainen keskusteluryhmä johon ainoastaan opettaja saa kirjoittaa viestejä ensimmäinen tehtävä on kerätä aineistoa ja listata se näihin eri aihe-lohkoihin. Tavanomaista onkin se, että opettaja löytää tosi paljon laadukasta ja käyttökelpoista aineistoa, ja tästä sivusta tulee pitkä. Olen tässä esimerkkikurssissani löytänyt paljon hyvää aineistoa, mutta teille ei varmaankaan käy ilmi, millä tavalla tätä tulisi käyttää. Tosin kurssiohjelman voi tästä avata joka kerta, kun käy täällä kurssilla, mutta ymmärrän myöskin sen, että oppilailla teillä voi olla monta erilaista kurssia ja voi olla vähän vaivalloista joka kerta avata sitä kurssiohjelmaa ja selailla sitä se, mikä on myöskin tavanomaista, on se, että jokainen oppilas kyselee erikseen, mitä tulisi tehdä. Ja se tarkoittaa paljon lisätyötä sinulle. Olisikin hyvä, että kaikki opettajat käyttäisivät saman tyyppistä jäsentämismallia, koska se helpottaisi oppilaiden työtä. Ja hyvä Hyväksi havaittu tapa tämän sijaan voisi olla tämän tyyppinen. Eli jokaiselle toiminnalle, jokaiselle aktiviteetille tai resurssille ää, liitetään aina joku verbi, joka kertoo, mitä tällä tulisi tehdä. Lohkon nimi voisi olla viikko. Siis se aikajakso, milloin tätä tulisi suorittaa. Tämä tietäisi myöskin sen, että mitään erillistä kurssiohjelmaa. Ei tarvitsisi käyttää. Sitä ei tarvitsisi ladata koneelle, eikä avata PDF-nä tai Wordissä. Oppilas näkisi heti, että tässä on jotain, mitä tulisi täyttää keskiviikkona. 12.15, kun on tämän aineen oppitunti. Ja tämä PowerPoint on taas tehtävä, jota tulisi tehdä ennen perjantaita. Ja ennen keskiviikkoista keskustelua tulisi lukea nämä neljä ää, linkkiä. Tämän lisäksi on hyvä käyttää ää, näitä suoritusmerkintöjä. Ja näitä oppilas voi käyttää itse. Eli kun oppilas on suorittanut ensimmäisen tehtävän, hän laittaa itse rastin ruutuun. Ja jos, jos oppilas haluaa tehdä eri järjestyksessä, hänellä on aika hyvä kuva siitä, mitä hän on juuri tässä kurssissa tehnyt ja mitä hän on jäänyt tekemättä. Eli se, että yksi aihealue, voi olla tietyn jakson pituinen, voi olla viikko, kaksi tai kolme tai pari päivää. Jokaisen aktiviteetin ja resurssin äh, otsikkoon käytä aina jonkunlaista verbiä, joka kuvailee, mitä tällä aineistolla tulisi tehdä. Jos et keksi verbiä, niin luultavasti tämä aineisto on turha. Ja jos sinä et keksi Oppilas ei myöskään keksi ja hyödynnä näitä suoritusmerkintöjä. Niitä voi osin myös automatisoida, eli että oppilas ei pysty itse näitä rastittamaan, vaan ne rastittuu automaattisesti, jos tietyt ehdot täyttyvät.